Hyvää Suomen luonnonpäivää! Suomessa on yli 5000 luomotilaa, jotka tuottavat maukasta luomuruokaa yhteistyössä luonnon kanssa. Luomutuotanto ottaa huomioon ympäristön, asettaa korkeat vaatimukset eläinten hyvinvoinnille ja tuottaa korkealaatuista ruokaa. Kasvi- ja eläintuotanto on luomutiloilla monipuolista. Monet luomutilat ovat perheyrityksiä, mutta usein tilat työllistävät perheiden lisäksi kausityöntekijöitä sekä ympärivuotista työvoimaa. Luomutiloilla on usein myös muuta yritystoimintaa. Maatalouden lisäksi tilat harjoittavat muun muassa elintarvikkeiden valmistusta, tilakauppatoimintaa, luomukeruuta, koneurakointia, matkailua sekä erilaisia ohjelmapalveluja. Luomussa erityisesti vähäinen torjunta-aineiden käyttö, laiduntavat eläimet ja monipuoliset viljelykierrot edistävät luonnon monimuotoisuutta maan alla ja päällä. Hyvinvoivassa luomumaassa mikrobitoiminta on rikasta ja lierot viihtyvät. Myös pörriäiset, perhoset ja linnut viihtyvät luomupellossa. Tutkimusten mukaan luomupelloilta löytyykin kolmannes enemmän kasvi- ja eläinlajeja kuin tavanomaisesta. Luomutilat lähettävät sinulle sydämelliset luonnonpäivän terveiset.